ystävät, hyvää kansainvälistä mielenosoituspäivää. Työväenliikkeelle vappu on juhliakin suurempi juhla. Vappu on ennen muuta kansainvälinen mielenosoituspäivä. Nämä vappumarssin panderollit ja miekkaritikut innostavat ja haastavat jatkamaan ja laajentamaan työväen yhteistä taistelua, vaikka eri toreilla puhutaankin. Tässä lavan perinteikkäässä kankaassa kutsutaan kaikkia proletaareja yhteistyöhön, ja tämä kutsu, hyvät toverit, on entistä ajankohtainen. Meidän kommunistien visio huomisesta, kestävästä kehityksestä, yhteiskunnan reiluista pelisäännöistä ja työväen paremmasta tulevaisuudesta perustuu keskeisimmiltä osin yhteistyöhön erilaisten edistyksellisten voimien kanssa. Hyvä. Hyvät toverit, on jo ihan tarpeeksi nähty, mitä eurokapitalistien yksinvalta ja oman bisnesmahan ahneus tarkoittaa. Se tarkoittaa suurempaa työttömyyttä kuin koskaan rauhan ajan Euroopassa. On ihan tarpeeksi jo nähty, mihin suurpääoman yksisilmäinen bisnespolitiikka hallituksia ajaa. Se ajaa meitä kohti EU-liittovaltiota, täysin epädemokraattista vallan keskittymistä ja budjettivallan luovuttamista pois kansallisilla vaaleilla valituilta parlamenteilta harvain käsiin unionin komissiolle. Suomen kommunistinen puolue vaatii Euroopan unionin keskitetyn ylikansallisen päätöksenteon sijasta lisättäväksi kansalaisten AY-liikkeen ja kansalaisliikkeiden sekä näiden vaaleilla valittujen kansanedustajien päätösvaltaa. Tämä edellyttää irtaantumista Euroopan unionista ja sellaisen Euroopan rakentamista, jossa ihmisten ja luonnon hyvinvointia ei alisteta markkinoiden ja pääomien käsiin. Hyvä Tokoinrannan vappuväki. Väitän, että vappuna, jos koskaan, on aika kutsua Suomen työväenliikettä liittymään laajemmin mukaan eurooppalaiseen luokkataisteluun. Vaikka Kataisen kuuden puolueen hallitus ja tuo Hakaniemen tori tuolla väittää ihan muuta, voidaan Eurooppa ja Suomi vapauttaa finanssimarkkinoiden ja EU-sopimusten kurimuksesta. Rikkaat on laitettava maksamaan laskunsa. SKP vaatii, että pörssiherrojen ja pankkien sijaan etusijalle on asetettava työllisyys, työntekijöiden palkkojen korottaminen ja työn uusjako lyhentämällä työn kokonaisaikaa. On tarpeeksi nähty, mitä Kataisen hallituksen leikkauspolitiikka tarkoittaa. Se tarkoittaa verohelpotuksia suurten osinkotulojen saajille. Viimeksi 950 miljoonan euron verran yhteisöveron alennusta, eli lisää rahaa yritysten ja niiden omistajien hyväksi. Nämä yritysten veroalet ja tukiaiset, hyvät toverit, ne maksetaan leikkaamalla kuntien valtion osuuksia, kiristämällä kulutusveroja ja palkansaajien tuloverotusta ja myös heikentämällä nuorten työttömyysturvaa ja leikkaamalla kehitysyhteistyön rahoista, ja se on väärin. Vapun kansainvälisen solidaarisuuden ihanteet. Nämä ihanteet ovat globaaleja haasteita täältä Tokoinrannasta koko maailmaan. Vapun ja hyvinvoinnin haasteet ovat myös paikallisia ja kaikkia meitä lähellä. Arjen todellisuutta on vaatimus perusturvasta, toimeentulosta ja kansalaisyhteiskunnasta. Nykyinen kärjistynyt tulonjako, työttömyys ja kasvava köyhyys kutsuu meidät toimintaan hallituksen leikkauspolitiikkaa vastaan. Nyt on korkea aika yhteistoimiin kuntien lähipalvelun ja demokratian puolesta. Kulttuuri- ja kirjastolautakunnan jäsenenä
Minulle nämä vapun haasteet ovat nyt konkreettisimmillaan taloudellisia haasteita. Lautakunta päätti viime kokouksessa ylittää kaupunginhallituksen esittämät kiristetyt budjettiraamit. Nyt on edessä iso taistelu lisärahoituksesta kulttuuritalojen oman tuotannon voimistamiseksi, taiteilijoiden työllistämiseksi ja kirjastojen lähipalvelujen turvaamiseksi. Keskusta kirjastoja ja lähikirjastoja, niitä molempia tarvitaan, mutta tämä tänään edellyttää lisärahoitusta kirjastojen määrärahoihin. Ja lopuksi, hyvät toverit, vappu on myös rauhanmarssi. Suomen yhä aktiivisemmaksi käyvä rooli kansainvälisissä sotaharjoituksissa ja operaatioissa on yksinkertaisesti väärä askel kohti kasvavaa militarisoitumista. Islannin ilmatilaa, sen valvontaa, siihen ei tule osallistua. Me vaadimme Suomen irtaantumista Naton sotakumppanuudesta ja uusista asevarusteluhankkeista. Aurinko paistaa ja olen erityisen iloinen ja onnellinen, että mun ensimmäinen vappupuhe täällä Helsingissä. Aikaisemmin niitä pääsihteerinä on kiertänyt pitkin Suomea, mutta tänään tämä on mahdollista ja vielä samalla lavalla, jolle pian nousee saamelaisräpin yksi lupavimmista uusista nimistä, Ailu Valle. Mutta ennen kuin annetaan Ailulle tilat ja uploadit, niin haukutaan vielä vähän Kataisen hallitusta. Nimittäin Kataisen hallitus on jo puolivälissä ja se, kuten lukuisat sitä edeltäneet hallitukset, niin ei ole saanut vieläkään mitään kirjattua, mitään pyrkimystä hyväksyä alkuperäiskansojen oikeuksia koskevan ILOn sopimus. Tämä sopimus nimittäin on oikeus maihin, vesiin, perinteisiin elinkeinoihin, kieleen ja kulttuuriin, ja se pitää ratifioida vielä tämän hallituskauden aikana. Hyvät toverit, on jo tarpeeksi nähty, mihin kapitalistinen voiton tavoittelu ja suurpääoman valta johtaa. Se johtaa pahoinvointiin ja väkivaltaan. Me kommunistit kutsumme tänä vappuna eri puolilla Suomea lukuisissa radikaalin vasemmiston tilaisuuksissa Helsingin Tokoirannassa täällä kaikkia nykymenoon muutosta haluavia voimia. Sinua, ystävääsi, me kutsumme keskusteluun vaihtoehdoista yhä eriarvoisemmalle ja tuhoisemmalle kapitalismille. Ja kutsumme sinut keskusteluun nykyaikaisen 2000-luvun sosialismin näköaloista. Ottakaa tuo kutsu vastaan. Hyvää vappua kaikille! Kiitos.